Huomenta, Birstonasia Naturcamp. Heinäkuun 17. kello 8. Aurinko paistaa, lämmintä on parikymmentä astetta. Eli lämmin päivä tulossa taas kerran. Ja myös pitkä päivä. Yritetään semmonen 80 kilsaa painella tonne jo oikeastaan Puolan rajalle. Ja huomenna päästä Puolan puolellekin. Joten kohta puoliin Uusmaa tiedossa, mutta vielä tänään tällä Liettuan puolella. Ja on muuten tekemistä myöskin, että on aika semmonen mäkinen päivä tulossa. Että ensimmäistä kertaa nyt sitten tämmönen mäkisempi päivä. Tasastahan täällä on. Sitä ei tarvi varmaan enää hokea sen enempää. Me aletaan tässä taas aamutoimiin. Perushomma, puuroa naamaan niin jaksaa polkea. Eikö niin, Salla? Kyllä. Yes. Joo. Hommi vaan. Hei, Juli. Laivamatkalla Helsingistä Tallinnaan tapasimme pyörämatkailijat Susannan ja Teron, jotka olivat matkalla Sloveniaan. Vaihdoimme yhteystietoja ja kuulumisia pitkin matkaa. Näkyyköhän tässä? Susanna ja Tero pyöräilivätkin meitä vauhdikkaammin ja saimmekin heiltä hyviä vinkkejä Etelä-Puolaan asti. He varoittelivat Liettuan ja Puolan välisestä soratiepätkästä, joka oikaisee huomattavasti. Päätimme kuitenkin lähteä kokeilemaan onneamme. Joo. En tiedä, oliko virhe nyt lähteä tätä sorahiekkatietä polkemaan. Tää on siis taas tämmöstä hirveän kuoppasta tietä ja hiekkaa ja irtokiviä. Et ei meinaa oikein pysyä pystyssä, minä ainakaan pyörällä. Niin, tässä on nyt ainakin nyt tämmönen kohta, että joudutaan ihan taluttaa. Mutta katsotaan, toivotaan, että tää paranisi tästä. Lähestytäänkin Puolan rajaa jo. Joo, saavuttiin Puolan rajalle. Ja siihen se asfaltti sit loppukin. Joo, Että, puoli kilometriä sitä riitti. joo. No. Mutta Ei auta kun mennä. ei auta. Mutta Puolas ollaan. Jee! Uusimaa! Joo, se onkin nyt sitten kokkailujen aika. Käytetään meidän noita varavarastoja. Tää on tämmönen retkiruoka.
Tähänkin me oltiin merkattu kauppa, mutta eipä näy valitettavasti sitä. Joten no meillä on kyllä onneksi sen verran tossa safkaa, että me pärjätään niin kuin aina pitää tietenkin olla. Me pysähdyttiin tämmöiseen Puolasta löytyvälle Morrin tämmöiselle niin kuin rest-stopille. Ja me hypättiin myös tälle Green Velo-reitille. Ja mikä on täällä kuulemma Puolassa tosi suosittu ja mukava polkea rauhallisia teitä. Ja niin kuin OK-kuntoisiakin yleensä teitä. On myös hiekkaa, gravelia, huonoa gravelia, mutta yleisesti ottaen niin kuin hyväkuntoisia teitä myöskin. Ja tämähän menee siis koko Puolan läpi täällä. Nyt ollaan Augustovista lähdetty vähän matkaa. Ja tää menee oikeastaan aika pitkälti tätä meidän reittiä, eli itäistä Puolaa. Ja me kyllä välillä oiotaan näitä täältä vähän suorempaa reittiä, ettei aina mennä ihan ton mukaan, koska tää aika hyvin täällä mutkittelee myöskin. Niin vähän aikaa säästää, vedetään niin sanotusti mutkat suoraksi. Sen näkee sitten, että onko siinä joku syy, että ne mutkittelee tuolla, että onko sitten jotain ihan hasardia teitä, mutta ei ne niiltä näyttänyt, kun suunniteltiin. Mutta todella innoissaan tästä Puolasta. Ensi vaikutelma todella positiivinen. Autot väistää siis todella hyvin, niin kuin on sanottu, että täällä Puolassa tekeekin. Tosi ystävällisiä ihmisiä. Jotenkin tulee vielä juttelemaan paljon. Ja näin on niinku kiinnostuneita meistä. Joo. Ei kai siinä. Me ruvetaan tossa lämmittelee safkaa ja syödään ja jatketaan matkaa. – 33 kilometriä vasemmalle, sanoo Garmin. Nyt aivot narikkaa ja ketjuu kireelle. Green Velo oli nimensä mukaisesti ihanan vehreä. Reitti oli hyvin merkitty ja se kulki useiden kansallispuistojen ja nähtävyyksien läpi. Teiden kunto vaihteli täydellisestä asfaltista aina todella upottavaan hiekkaan. Rauhalliset tiet olivat kuitenkin oiva paikka Julin juoksutukseen. Reitiltä löytyy runsaasti myös mortaukopaikkoja, joissa oli hyvä viettää taukoja ja välillä öitä. Miten upottavaa hiekkaa. Onneksi tätä ei taida olla kuin pikkupätkä. Parikin. Joo. Ei hittolainen taas mitä tietä. Ui, sori. Tässä on siis tämmöstä juoksuhiekkaa, että meinaa koko ajan vetää lipat. Joo. Ei kiva. Mitä? Hitsi. Hidasta tää matkanteko.
Yes. Huhhuh. Onks tää kangasta? Tää on vielä ihan uusi asfaltti. Joo. Ihan järkyttävässä kunnossa noin tiet. Siis mä en voi käsittää, miten huonos noi on. Sitten tuohon tuodaan niinku soraa tai hiekkaa päälle, muka parantaa mutta sit on ihan täyttä juoksuhiekkaa toi. Jep. Ei herra jumala. No. No, Ei se mitään auta kun jatkaa. Jep. Kyllä tässä on vähän niinku... Vähän saa hakea niitä vihreitä ajatuksia välillä niin sanotusti. Kyllä. Sitä se välillä on. Mutta nyt kun taas lähtee ajaa, niin sit kyllä se hymy äkkiä sieltä tulee oikeesti. Niin se vaan tekee. Se on jännä, miten unohtaa niin kuin elää niin hetkessä, että tuntuu, että unohtaa jo mitä muutama tunti sitten on missä on ollut. Niin. Joo, mulla ainakin. Kyllä. Joo. Kyllä, sekin vielä. Yes. Mutta katsotaan se, missä niitä oli niitä huoltoasemia. Niin. Joo, katsotaan. Huomioitavaa Puolassa oli se, että varsinkin maaseudulla monet kaupat olivat viikonloppuisin kiinni. Lauantaisin kaupat saattoivat olla auki vain muutamia tunteja ja sunnuntaisin ne eivät olleet ollenkaan auki. Onneksi huoltoasemat olivat auki ja niistä sai aina vettä ja pientä purtavaa. Tähän emme aluksi olleet varautuneita ja reittisuunnitelmatkin menivät paikoin hieman uusiksi. Joo, käsipelillä. Jep. Vetää noin ylös. Tai yli meidän. Joo. Aikamoista. Aikamoista. Ei tarvitse käydä salilla tekemään käsitreeniä. No nyt on kyllä. Tää on parempi kuin lumityö. Jep. Pyöräilimme muutaman päivän lähellä Valko-Venäjän rajaa ja kiinnitimme huomiota rajalla liikkuvien poliisien ja armeijan määrään. Ei sieltä pääse. Myöhemmin kuulimmekin, että Valko-Venäjä oli loukannut Puolan ilmatilaa. Tulehtuneen maailmantilanteen takia tunnelma oli rajan tuntumassa jännittynyt. Nyt se myrsky sit vissiin alkoi. Tai ainakin sade. Äsken vähän ukkonenkin jyrisi tuolla. Joo, tässä ollaan nyt tunti kärvistelty ja loppua ei näy. Tutkailtiin tuolta vähän säätiedotuksia, niin aika HC:ta ilmaa, lupaa, oikeastaan aika vaarallistakin tuolla sanottiin, että voi tulla semmonen... Oho, taas yrähti. 60 milliä vettä tänään ja ukkosta ja kovaa tuulta ja mitä kaikkea siellä nyt olikaan. Ja
Ja me mietittiin nyt sitten, että tossa on Helm tai Jelm tai miten toi sanotaan toi kaupunki tossa 20 kilometrin päässä, että me yritetään nyt mennä sinne. Meillä oli tarkoitus parin päivän päästä ottaa parin päivän breikki, mutta huomiselle se lupaa kans tällaista samanlaista ilmaa, niin me ajateltiin, että me tykitetään nyt sinne kaupunkiin ja ollaan siellä nyt sitten 2 päivää. Levätään. Pakko varmaan tehdä näin. Ei tällaisen saa hirveämpiä pysty polkeen. Saati sitten majoittumaan ulkona, jos sen pitäisi sataa pari päivää näin. Koskaan se nyt ei sada 2 päivää näin kovaa, mutta ajatuksena, nyt jos tämän tauon voi tähän paikkaan ottaa, vaihtoehtoisesti nyt ajaa sit 2 päivää sateessa ja sit pitää tauon, niin kumpi parempi? No mun mielestä tää, eiks niin? Joo. Että yritetään päästä sinne. 25 kilsaa max. Salla varailee Airbnb:tä. Onneksi löytyy. Yes, sit mennä. Päästäänkö me ikinä sinne Helmiin? Huomasin, että mulla on kumipuhki. Elikkä nyt täytyy vaihtaa rengas. Sisäkumin vaihto sitten tässä näin. Vielä Yes. tähän. Joo. Ei helä. Moi voi. Siis me etittiin varmaan tuntia tätä asuntoa. Tuossa tuli yksi paikallinen mieskin meitä auttaa. Ja se täällä vesisateessa etsii tätä asuntoa jonkun tunnin. Hirveä säätö. Sitten mulla ei vielä ollut nettiä puhelimessa, että ja siellä oli kaikki ne sen asunnon omistajan numerot siellä mun sähköpostissa. Niin en saanut sieltä sitä numeroakaan. No, onneksi me sitten oltiin jo luovuttamassa ja lähdössä hotelliin, mutta sitten onneksi löytyi tää täältä. Et oli kyllä hankalassa paikassa, ei meinattu löytää millään. Mutta taas tuli niin ihana ja hyvä fiilis tosta, kun toi mies auttoi meitä täällä vesisateessa, etti meidän kanssa asuntoa jonkun tunnin. Joo. Mut me viedään nyt kamat ylös ja niin poispäin. Yes. Kelmissä valmistimme ruokaa aikaisemmin leirintäalueella tapaamamme isän ja pojan antamista elintarvikkeista. Matkalla muutenkin ihmiset tarjosivat useasti omien kasvimaidensa antimia meille.
Lisäksi kiertelimme sateisessa Kelmin kaupungissa, joka on tunnettu kalkkikaivoksistaan, historiallisista rakennuksista ja kirkoista. Ja noin. Nyt se olisi sitten aika lähteä täältä Kelmistä ja ajelee kohti Etelä-Puolaa. Pari vapaapäivää teki todella hyvää. Ja nyt tuntuu jo, että on aika hyvin energiat palautunut ja tästä on hyvä lähteä sitten jatkamaan. Pitää ottaa toistakin tälleen parin päivän tauko. Siinä yhdessä päivässä ei pääse ihan hirveän pitkälle. Mutta ainakin nyt toistaiseksi varmaan seuraava breikki on taas yhden päivän mittainen. Yritetään tässä vielä saada vähän noita kilometrejä sisään ja sitten kun nähdään, että ollaan niin sanotusti selvillä vesillä, niin sitten voidaan ruveta ottaa vaikka vähän pidempiäkin taukoja, eikö näin? Joo, kyllä. Mutta sen pidemmittä puheitta lähdetään matkaan. Tänään X määrä kilometrejä, luultavasti puskaa yöksi. 80 jossain päällä oli seuraava leirintäalue, niin sinne me ei kyllä tänään varmaan millään jakseta. No ei ehkä. Kellokin on nyt 11, niin... Joo. Niin. Mutta Joo. Puskassa nukkuu oikein hyvin. Nukkuu erittäin hyvin. Yes. Yes. Lähdetään matkaan. Lähdetään. Voi olla, että tarvii sit suovaa. Ollaan taas Greenvelo reitillä takaisin tässä ja menossa kohti Krasnystav nimistä kaupunkia. Ja nyt ollaan tämmöisellä hiekkatiellä, mikä on nyt yllättävän hyvässä kunnossa, että tässä on ihan mukava ajaa. Ei ole niitä kuoppia tässä niin paljon ja eikä semmoista upottavaa hiekkaa, niin tämmöistä kun nämä hiekkatiet ois, niin ois kyllä aika jees. Yes. Huomenta. Kello on 8. Me ollaan tässä aika hyvin kasattu jo kamoja ja aletaan syömään. Se on muuten, tiedättekö mikä päivä? Se on sun synttäripäivä. Se on mun synttäripäivä tänään. 34 vuotta. Mittari ja hyvältä tuntuu, kuulkaas. Paremmalta kuin koskaan, jos ollaan rehellisiä. Ja jatketaan sitä rataa. Oikein hyvin nukuttiin yö. Siis taas päästiin ulos, niin täällä vaan nukkuu paremmin. Se on ihme kyllä.
Se on ihme, mutta näin se vaan menee. No hei, tänään on synttäripäivä, niin saa vähän fiilistellä. Vitsi, on taas kiva lähteä tonne tien päälle. Tää on vaan niin siistiä touhua, että mä en niinku ymmärrä. Miettikää, seuraavat taas 8 tuntia saa pyöräillä rauhassa kylästä kylää. Syödä oikeastaan mitä huvittaa. Se on yksi tämän parhaita puolia. Ja fiilistellä ja jutella rauhassa omaan tahtiin. Sitä tää on parhaimmillaan ja sitä me lähdetään tonne taas tänään hakemaan. Joka ikinen aamu. Vaan fiilistellä, että tonne pääsee. On se ihme homma. Joo. Sen enempää ei nyt fiilistellä. Se ei oo coolia. Mut hei, ruvetaan syömään nyt. Synttäriaamiainen. Synttäriaamiainen. Masetti. Joo, toimii. Toimii. Ei mitään. Lähdetään matkaan. Ai niin. Hei. Vuoronvaihto. No synttäreiden kunniaksi. Synttäreiden kunniaksi. Joo. Mä saan tänään polkea ihan ilman kärryä. Jes. Sehän se olikin, miksi musta tuntuu, että tänään tulee hyvä päivä. Hyvä, lähdetään matkaan. Lähdetäänkö Juli matkaan? Syntymäpäivää jatkettiin iloisissa merkeissä ja täydellisessä säässä. Joo. Salla sanoi niin hyvin, että tää tuli kun tilaukset. Puhuttiin, että jos löydetään huoltoasema, missä on autopesu, eli pestään nämä pyörät. Nämä on aika hurjan näköiset eiliseltä. Niin saadaan nämä pestyä. Yes. Se on siinä. Ai vitsi, pyörä on kyllä parhaimmillaan, kun siitä ei kuulu mitään ääntä. Ärsyttää itteeni sellainen hiekanrahina joka paikassa, niin nyt kun ei taas kuulu mitään, niin tää on kyllä ihanaa. Jatkoimme vielä pari päivää kohti matkamme yhtä kohokohtaa, eli Karpaatteja. Jännitimmekin, miten pärjäämme vuoristossa Julin ja suuren tavaramäärän kanssa. Tähän olimme kuitenkin valmistautuneet talven aikana treenaamalla aktiivisesti ja lisäämällä myös paljon mäkitreenejä harjoituksiin. Viimeiset tankkaukset ennen Karpaatteja teimme Peresmysilin kauniissa vanhassa kaupungissa. Siitä ne alkaa. Mä mietin oikeesti, mikä aika vaaleet pismettiä Karpaatteja. Jes. Nyt aletaan olla pikkuhiljaa tämän päivän osalta valmiit.
Ollaan syöty, käyty suihkussa ja saatu karpaatit korkattua, mikä on tosi siistiä. Tänään päästiin vaan se 30 kilometriä etenemään ja sekin oli aika tiukassa, että oli aika kovan työn takana sekin. Eli tänään ei kyllä jalat toiminut. Mutta sellaista se välillä on. Ja huomenna on uusi päivä, pitää luottaa, että huomenna se jalka kulkee, koska huomenna on pelkkää ylä- ja alamäkeä tiedossa. Jep, just näin. Me käytiin vielä hakemaan oluet ja juodaan nyt ne. Ja sitten mennään varmaan tonne telttaan nukkumaan. Joo, just näin. Ihaillaan hetki näitä maisemia vielä tässä. Täällähän on aika ekaa kertaa reissus, kun alkanut tulla näitä muotojakin, niin maisematkin on jo sen mukaiset. Jep. Jes. Ei siinä sen kummempaa. Me jäädään ihalle tosissaan maisemiin ja nähdään taas huomenna. Itä-Euroopassa sijaitseva 1500 kilometriä pitkä Karpaattien vuoristo kulkee Tšekin, Slovakian, Puolan, Ukrainan ja Romanian alueella. Karpaattien korkein vuoristo tunnetaan Tatra-vuoristona ja sen korkeimmat huiput ovat yli 2600 metriä korkeat. Me päätimme ylittää Karpaatit itäisestä Puolasta itäiseen Slovakiaan. Se osui hyvin reitillemme ja näin myös vältimme Karpaattien korkeimmat kohdat. Kato tonne. Oh my god. Jee. Yes. Toinen huiputus. Huiputus. Oi herra jumala. Oli kyllä kovin. Tää on niinku kauheinta ja siisteintä, mitä on ikinä tehnyt oikeesti samaan aikaan. Jep. Samaan aikaan. Siis jalat aivan tärinä järkyttävässä kondiksessa. Mut sit vaan adrenaliini puskee. Välillä saa semmosia ihme boosteja silleen, että tuntuu, että niinku Salla työntäis. Mä veikkaan, että sä et työntänyt kuitenkaan tuolta takaa. Joo, Mutta ehkä henkisesti. Niin, henkisesti. Mutta siis kun välillä tulee, että saa semmoisen flow-tilan tuollaisessa mäessäkin, niin se on niin saakelin hienoa. Jep. Tää on niinku, tällaista ihmisten pitää oikeasti tehdä. Mennä sinne epämukavuusalueen, että sen jälkeen saat tällaisen. Esimerkiksi tämän maisemaa itsellesi. Siis Joo. niin kuin, Ihan itse miten siistiä. On. Eikö oo? Oh. Niin. Miltä se jalat tuntuu? No ihan yllättävän ok. Hyvä. Joo. Hyvä. Tuossa Joo, oli ehkä yksi kohta oli semmonen vaikea. Siinä me pysähdyttiinkin sitten. Joo, se Mut oli sit sen jälkeen meni ihan ok. Se oli hyväkin pitää. Pikku paussi tossa. Jep. Joo. Joo. Nautitaan hetkiä, otetaan parit valokuvat Joo. ja sitten lähdetään laskettelee. Yes. Sitten kaupas käynti ja suunnitelmien teko. Niin. Mitä tänään tehdään?
ehkä me lähdetään vielä huiputtaa kolmas mäki. Tai mitä noin nyt on? Vuoria. Vuori. Joo. Jotenkin houkuttelisi se, kun tosissaan täällä ei oo... Juli, ei oo mitään yöpaikkoja kummosempia. Niin se Sanokki houkuttelee. Siellä olisi leirintäalue ja se olisi vähän isompi kaupunki. Ja me mietittiin, että voitaisiin ehkä pitää huominen vapaata siellä, jos me oltaisiin nyt niin reippaita, että me poljettaisiin sinne. Joo. Sinne on vielä se 20 kilometriä Pattiarallaa. Ja samalla kuin tuo äskeinen, eli noin 5 kilometrin nousu. Joo. Olisi siinä. Aika kova, mutta saa ollakin. Ja jos vapaa päivä palkintona, niin kyllä mä ainakin jaksan. Kyllä mäkin jaksan. Joo, nyt on kyllä ihan hyvä fiilis. Yllättävän hyvä. Kyllä se noista tulee semmonen euforia. Niin. Että se on semmonen, mikä kyllä auttaa. Satkataan tästä pikkasen ja energiaa. Niin, ja sitten jatketaan matkaa. Pyöräilimme lopulta päivän aikana 3 vuoren huipulle. Jep. Kilometrejä kertyi yhteensä 60 ja nousumetrejä 992. Nyt ollaan 3. huipun huipulla. Mennään katsomaan, että tuossa sulla on näköalapaikka. Niin. Joo, mennään sinne. Yes. Yes. Me tehtiin se. Joo. 3 huiputusta tänään. Aivan saakelin kova suoritus. Mut nyt on kyllä puhki. Puhki, mutta niin saakeli hyvä fiilis. Ihan törkeä hyvä. Semmonen itsensä voittanut fiilis. Sitä kannattaa niinku haalia aina silloin tällöin. Ylittää itsensä. Ei kai tässä muuta. Me fiilistellään Sallankaa tässä hetki, eiks niin? Laitetaan pyöriä valot ja lähdetään Sanokkiin polkeen. Meillä on vielä semmonen 15 kilsaa pimeässä poljettavaa leirintäalueelle, mutta huominen vapaa päivä siintää silmissä, joten fiilis on aivan loistava. Eiks näin? On. Fiilistellään ihan hetki ja sit lähdetään liikkeelle. Eiks niin? Joo. No niin. Kato. Oho. Miten se tulee tohon noin? En tiedä. Onko se kaikki hyvin, kun se... Noin kesynes tossa. Hyvä, mene vaan pois. Vaikka. Oho. Semmonen avaraluonto. Mutta joo, siis GoProsta loppu akku tossa matkalla. Ehdittiin kauppaan. Joo, kauppaa ehdittiin just ja sitten tultiin tähän meidän camping-alueelle. No, tää on joku hylätty. Ja katsottiin, että siinä on lukko, mutta Salla äsken nojasi tuohon oveen, niin toi kyllä säpsähti auki. Ja En halua kyllä mennä sinne. no ei kyllä. Tässä on lähellä toinen vielä, käydään kattoo se. Joo.
Mut jos ei se ole auki, niin sit me tullaan tänne. No ei me tänne. Saatanan kuumottava. Tää on kyllä kuumottava mesta, mutta mennään ehtii sitten joku wild camping paikka tai jotain. Joo. Hyvä. Hyvä. Mut lähdetään hei etsiä sitä. Lähdetään. Yes. Yes. Saatiin GoProkin käyntiin taas. Niinpä. Aika pimeetä on, mutta löydettiin meille telttapaikka. Eikä mistään leirintäalueelta tällä kertaa, vaan mentiin sen toisenkin luo. Ja ei ollut mitään siinä. Siis sattui tulee semmonen nuorisojengi, porukka. Kysyttiin, että puhutteko englantia ja puhu. Kerrottiin tilanne. Ne sanoi, että joo, tossa se on ennen ollut, mutta ei ole enää. Ja sit se yksi vaan tokas niistä, että mä en tunne teitä. Et uskallankohan mä ottaa teidät tohon meidän pihaan nukkuu. Me oltiin vähän suu auki siinä ja. No sit päätettiin vähän siinä muutama sana vaihdettiin ja päätyi siihen, että uskalsi ottaa meidät. Sen talo on tossa. Se asuu tossa. Ja me saadaan siis nukkua tässä talon pihalla. Joo, mutta kello on 11:30 jo. Me ollaan aika väsyneitä kaikki, niin kuin huomaa. Juli Patukka nukahti jo siihen. Se on ollut kyllä tosi reipas tänään. Niin joo, nyt syömään ja nukkumaan. Huomenna välipäivä pyöräilystä for sure. Semmonen 60 rapiat tuli tänään poljettua ja aikamoinen päivä. Pakko sanoa, että siistein päivä ikinä pyöräilyssä henkkoht. Kaikki tää mitä on tapahtunut tänään, kruunas vielä tää ilta tänne jonkun pihamaalle. Itsensä ylittämistä, hikeä, yhteen puhaltamista, multa ja Sallalta ja Julilta tietenkin. Loistava päivä. Näitä lisää. Tää me tullaan muistaa tää päivä ilman tätä tallennettakin. Mut hienoa, että päästään jakaa se myös teidän. Mut hei, pidemmittä puhetta nyt rahkan kautta nukkumaan. Hyvää yötä. What was his name? Mexico. It's like Mexico. Mexico. Yeah. Noin. Huomenta. Vielä eilen illalla niin meidän tultiin niin sanotusti oveen koputtamaan yöllä ja pyytämään ulos ja ottamaan drinkit näiden meidän hostien kanssa täällä ja mehän teimme työtä käskettyä. Ja me about 3 asti sit istuttiin tossa ulkona. Oli niin mukavia hosteja meillä. Plus sitten heillä on täällä pari koiraa, jonka kanssa Juli tykkää leikkiä. Ja nyt äsken koputettiin uudestaan meidän ovea ja tarjottiin aamupala. Että aika hyvä meininki. No, not red. Gray. Päätimme siirtyä viereiseen hotelliin, mutta sovimme treffit Elviran, Patrician ja Agnieszkan kanssa myöhemmin iltapäiväksi. He näyttivät meille sanokkia ja kävimme pitkällä kävelyllä joen rannalla.
Lopuksi vielä illastimme yhdessä paikallisessa ravintolassa. Yksi pyörämatkailun parhaita puolia onkin uusiin ihmisiin tutustuminen ja uusien ystävien saaminen.